Ei. Tällä videolla tarkastellaan teknologista kehitystä ja kuinka taloustieteessä teknologinen kehitys mallinnitaan. Teknologinen kehitys on erittäin tärkeä historiallisesti taloudellisen hyvinvoinnin mahdollistajana, ja siksi on myöskin tärkeää ymmärtää, että miten muun muassa teknologinen kehitys saattaa vaikuttaa työ- ja pääoma suhteeseen ja vapaa-ajan lisääntymiseen. Otetaan ensinnäkin tämä oppikirjan esitys, että miten oppikirjassa teknologia on määritelty. Ja tässä on hieman tämmöinen insinöörimäinen lähestymistapa. Eli tässä on kaksi tuotannon tekijää, ajatellaan työntekijöiden lukumäärä ja hiilitonneja, eli käytetään kivihiiltä, jotta tuotetaan verkkaa. Eli tämä on tämmöistä tekstiiliteollisuuden esimerkki. Eli tosiaan oppikirjasta napattu esimerkki. Ajatellaan, että jos kysytään insinööriltä, niin insinöörillä on tiedossa viisi erilaista tapaa tuottaa verkkoa. Ne vaativat hieman erilaisessa suhteessa noita kivihiiltä ja työntekijöitä. Ja niitä on merkitty tuossa kuviossa A, B, C, D, E-pisteinä. Eli viisi eri tapaa, joilla voidaan tuottaa saman verran, eli tässä tapauksessa 100 metriä verkkakangasta. Eli tämä on vähän tämmöinen insinöörimäinen tapa ajatella. No tietenkin nämä kaikki eri viisi tapaa, jotain tämmöistä panosten ja tuotoksen yhdistelmää, ei ole kaikki yhtä hyviä, vaan ensinnäkin voidaan ajatella, että mitkä näistä tavat nyt sitten voisi tulla kysymykseen, niin voidaan puhua tämmöistä teknologiarintamasta. Eli tietenkin voittoa maksimoiva yritys tai kustannuksia minimoiva yritys, niin haluaa käyttää tietysti mahdollisimman vähän tuotantopanoksia yhteen tuotosyksikköä kohden, joten siinä mielessä noi tuotantotavat A, B ja E voidaan ajatella, että ne on tämmöisiä ei-dominoituja tuotantomahdollisuuksia tai teknologioita. Mä ehkä kutsun niitä enemmänkin tekniikoiksi. Eli sitten nuo pisteet C ja D on dominoituja. C siinä mielessä, että piste A pystyy tuottamaan saman määrän verkkaa pienemmällä määrällä työntekijöitä ja pienemmällä määrällä hiilitonneja. Eli siinä mielessä tuo C on tehoton tapa tuottaa verkkaa. Vastaavasti D-pistettä dominoi tuo piste B, eli pisteessä B työntekijöiden määrä ja myöskin hiilitonnit on pienempiä kuin mitä pisteessä D. Eli silloin noin C ja D voidaan tavallaan jättää pois jo niin kuin ihan teknisistä syistä pois laskusta, vaikka ne olisikin sinänsä teknisesti mahdollisia tapoja tuottaa verkkaa, niin niitä ei kuitenkaan taloudellisessa mielessä varmastikaan kannata valita. No sitten jos mietitään, että miten sitten voittoa maksimoiva yrityksen johtaja tai edes kustannuksia minimoidakseen, niin minkälaisen valitsee, niin se tietenkin riippuu, että minkälaiset nämä panosten hinnat on. Että kuinka paljon yhden työntekijän palkkaaminen maksaa, kuinka paljon maksaa tonni kivihiiltä. Ja tässä esimerkissä on oletettu näille tietyt hinnat, ja näillä hinnoilla voidaan sitten havaita, että tuommoinen vaihtoehto B on se kustannukset minimoiva tapa tuottaa sitä verkkaa. Eli silloin tämmöinen kustannuksia minimoiva yritys tai toisaalta voittoa maksimoiva yritys niin päätyisi tuohon tuotantotapaan B. No edelleenkin tietysti nuo A ja E ovat mahdollisia, mutta tällöin havaitaan, että jos palataan vielä tähän teknologiarintamaan, että millä tahansa hintatasoilla, niin yrityksen ei koskaan kannata mennä tämmöiseen, jos puhutaan tästä niin kuin teknologiarintamasta tämmöisenä porrasfunktiona, niin ikinä tuollaisen portaaseen, eli jos meillä olisi ainoastaan nämä kolme tapaa, A, B ja E, tuottaa verkkaa, niin jos hintataso muuttuu, niin siltikin yritys toimii tuossa pisteessä B, ja jos sitten käy niin, että työn hinta eli palkat kasvaa niin korkeaksi suhteessa kivihiileen, että täytyy mennä, niin sitten ikään kuin hyppäyksittäin siirryttäisiin tuosta pisteestä B pisteeseen A.
Toisaalta sitten, jos taas palkkataso laskee ja toisaalta kivihiilen hinta nousee, niin sitten voitaisiin tuosta pisteestä B siirtyä pisteeseen E. Mutta se ei käy sillä tavalla, että me mentäisiin tuota porrasta pitkin tavallaan tuolla valkoisella alueella, vaan se tapahtuisi ikään kuin tavallaan hyppäyksittäin tuohon pisteestä B pisteeseen E. Mutta tietenkin tässä insinöörimäisessä esimerkissähän me tavallaan ajateltiin, että me kysytään yhdeltä insinööriltä, että mitä olisi vaihtoehtoisia tapoja. Et tietenkin, jos hinnat muuttuu, jos lähtötilanteessa ollaan tuossa pisteessä B ja hinnat muuttuu, niin sitten ehkä voidaan niinku keksiä uusia tuotantotapoja ja muitakin insinöörejä, jotka voisit keksiä. Eli sitten näiden viiden mahdollisen tekniikan sijasta voisi olla niinku jonkinlainen jatkumo erilaisia tekniikoita, joilla verkkaa voidaan tuottaa. Eli siinä mielessä, jos mä ajattelen, että nämä on tämmöiset esimerkiksi nykyisin käytössä olevat tämmöiset koneet ja laitteet, niin tietenkin on mahdollista, että insinöörit kehittävät uusia koneita ja laitteita, jos hinnat on sellaiset, että siihen löytyy kannustimet. Eli sen takia me yleensä taloustieteessä mallinnetaan tätä tuotantoteknologiaa tämmöisen tuotantofunktion kautta, joka on tämmöinen sileämpi. Ja yleensä sitten, jos me ajatellaan tuotantofunktiota, niin sille voidaan piirtää myös tämmöinen samantuotoskäyrä, eli iso kvantti. Tässä kuviossa mä oon ottanut tämmöisestä kuin economicshelp.org-sivulta, niin tässä on sen kivihiilen sijasta kaksi tuotannon tekijää, työ ja pääoma. Pääoma on merkitään sen koolla. Eli tässä tavallaan tämä tämmöinen samantuotoskäyrä, eli iso kvantti kertoo, että minkälaiset erilaiset yhdistelmät työtä ja pääomaa kykenevät tuottamaan saman määrän tuotosta. Ja yleensä ajatellaan, että se on tämmöinen sileä käyrä, joka kuvaa sitä nimenomaan sitä tehokasta teknologiarintamaa. Eli ne on kaikki tämmöisiä teknisesti tehokkaita tapoja tuottaa se sama tuotos. Ja sitten riippuu siitä hintatasosta, että mihin sitten panosten hinnoista riippuu, että mihin tällä käyrällä sitten päädytään. No mitä sitten, tarkoitus oli mennä tavallaan puhua teknologisesta edistyksestä. Eli me ollaan nyt saatu tämä sama tuotoskäyrä, joka on tavallaan tämmöinen sen tuotantofunktion tämmöinen iso kvantti, niin mitäs tälle sitten tapahtuu, jos teknologia edistyy? Niin käytännössä tapahtuu niin, että jos me piirretään tämmöisiä isokvantteja, niin ne isokvantit ajan myötä laskevat alaspäin kohti orikoa. Eli mä oon ottanut tämän kuvion tuolta John Hicksin kirjasta. Hicks on yksi suuria taloustieteen nimiä. Ja hän on määrittänyt tämmöisen niin sanotun neutraalin teknologisen edistyksen siten, että jos me ajan myötä tämä sama tuotoskäyrät, ne on merkitty tässä C, ajan myötä siirrytään alaspäin, pistetään tuohon C-pilkkuun ja sitten myöhemmin C-pilkkupilkkuun, niin jos me piirretään tämmöinen orikosta lähtevä suora, mikä on tässä merkitty isoklaineksi, niin tuon isokvantin, eli tuon samantuotoskäyrän tangenttisuora kulmakerroin ei muutu. Okei, eli me otetaan noita samantuotoskäyriä, piirretään orikosta tuommoinen suora isokline, ja tarkastellaan näitä tämmöisiä, noisi, tavallaan näitä siis derivaatta, osittaisderivaatat kertoo tämän kulmakertoimen, että mikä on tämä tämmöinen tangenttisuoran kulmakertoimet, niin jos ne ei muutu tässä ajan myötä, niin silloin tämä teknologinen edistys, puhutaan, että se on Higgs-neutraalia. No tämä ehkä sitten, jos me otetaan, milloin se ei ole Higgs-neutraalia, niin toinen kuva, jossa sitten havainnollistaa tilanne, jossa sitten tämä tangenttisuoran kulmakerroin muuttuu. Ja ehkä tämä oikeanpuoleinen kuvio on siinä mielessä mielenkiintoisempi, että tässä nyt sitten kuvataan tämmöinen tilanne, jota Higgs kutsuu pääoman syvenemiseksi, tai capital deepening. Eli kun me edelleenkin taas tässä sitten nämä teknologian, nämä samantuotoskäyrät, mitä on merkitty A:lla, jos lähtötilanteessa ollaan tuolla käyrällä A,
sitten ajan myötä siirrytään A-pilkkuun ja A-pilkku-pilkkuun, mutta myöskin sitten havaitaan, että kun piirretään tuo orikosta tuommoinen isoklain suora, niin noi tangenttisuoran kulmakertoimet pienenee ajan myötä. Eli tämä tarkoittaa sitä, että tämä pääoman tuottavuus kasvaa nopeammin kuin työpanoksen tuottavuus tässä tapauksessa. Ja sehän tietenkin sitten ajan myötä tarkoittaa sitä, että jos nämä työn ja pääoman hinnat ei muutu, niin silloin tietenkin yrityksen kannattaa siirtyä yhä pääomavaltaisempaan tuotannon rakenteeseen, eli korvata työpanosta pääomalla. Eli investoida lisää koneisiin ja laitteisiin ja palkata vähemmän työntekijöitä. Ja tämähän on tietenkin myöskin yksi tämmöinen pitkällä aikavälillä havaittu trendi, että yleensä teollisuudessa varsinkin on siirretty yhä pääomavaltaisempaan tuotannon rakenteeseen ja nykyisin tietysti puhutaan paljon teollisuusroboteista jopa, joilla sitten korvataan työpanosta. Eli myöskin siinä mielessä teknologinen kehitys ja onko se neutraalia tai suosiiko se kenties pääomaa työpanoksen kustannuksella. Tietenkin toisinkin päin olisi mahdollista, mutta yleensä varsinkin teollisuudessa tämä pääoman syveneminen on ollut tämä trendi. Niin se voi myöskin vaikuttaa, myöskin tietenkin se vaikuttaa työn ja pääoman hintaan, pääoman tuottoon, työpanoksen hintaan eli palkkoihin ja myöskin työllisyyteen, työn kysyntään. Eli siinä mielessä myöskin teknologinen kehitys ja sen suunta on myöskin hyvin, hyvin tärkeä kysymys taloudellisen hyvinvoinnin ja myöskin tulojaon ja taloudellisen tasa-arvon kannalta. Hyvä. Seuraavalla videolla puhutaan sitten tarkemmin työn ja vapaa-ajan kehityksestä. Tästä jatketaan hieman tästä samasta teemasta. Moi moi!